Ja nyt se aloitti nauhoituksen, eli tuosta. Etusivu. No niin, eli tervetuloa Lapin ammattikorkeakoulun ForFuture-hankkeen seminaariin, webinaariin. Ja tosiaan täällä paikan päällä on porukkaa. Sitten on siellä verkossa ja tosiaan nauhoitetaan nämä esitykset. Pitäisi päästä seuraavaan diaan. Eli seminaarin ohjelma. Eli tosiaan tässä minä olen Raimo Rooppa ja olen tämän hankkeen projektipäällikkö. Ja tässä on myöskin sitten muut projektitiimin jäsenet, eli Raimo Vierelä, Päivi Juntunen ja sitten Jouni Kanto. Eli meitä on neljä henkeä tässä hankkeessa. Ja mä ensin käyn hankkeen tilannekatsauksen ja sen jälkeen muovauksen tietopaketin. Ja sen jälkeen niin Vierelä Raimo ja Juntusen Päivi kertoo noista käytännön muovauskokeista ja sitten Jouni Kanto niin muovauksen simuloinnista. Ja lopuksi sitten tosiaan voidaan keskustella. Eli näin ihan aluksi niin käydään pikkusen läpi sitä, että mitä me ollaan. Eli jos joku, joka ei niin tunne Lapin AMKia, katsoo näitä esityksiä, niin mehän ollaan yksi Suomen vähän noin 22-23 ammattikorkeakoulua on Suomessa. Eli ollaan pohjoisin ammattikorkeakoulu ja ollaan siellä kooltamme noin keskiluokassa. Eli meillä on 6500 opiskelijaa, reilu 400 henkilökuntaa ja erilaisia koulutuksia on 25 AMK-koulutusta ja 13 ylempää ammattikorkeakoulukoulutusta. Eli yli 1000 ammattikorkeakoulututkintoa vuodessa ja melkein 300 YAMK-tutkintoa. Tosiaan Kemi, Tornio ja Rovaniemi on sitten nämä meidän toimipisteet. Liikevaihto on tuolla 50 miljoonan euron hujakoilla ja TKI-toiminnan volyymikin on siellä aika merkittävä, melkein 14 miljoonaa. Eli Lapin AMKki jakautuu tämmöisiin osaamisalueisiin, eli meillä on pohjoinen hyvinvointi ja palvelut ja sitten on arktiset luonnonvarat ja talous. Siellä on pohjoisen hyvinvoinnin ja palvelujen, sinne sisältyy näitä sosiaalialaa, terveyspalveluita, sitten matkailua, liiketaloutta ja sitten täällä arktiset luonnonvarat ja talousalueella on sitten liiketaloutta, tekniikkaa ja sitten on rakennuspuoli, rakennustekniikkaa ja sitten on metsätaloutta. Nämä jakautuu tämmöisiin osaamisryhmiin, jotka on osallisuus- ja toimintakyky, tulevaisuuden terveyspalvelut, vastuulliset palvelut, digitaaliset ratkaisut, älykkääs rakennettu ympäristö ja tulevaisuuden biotalous. Ja sitten on tämä uudistuva teollisuus, eli me ollaan sitten tässä uudistuvan teollisuuden osaamisryhmässä. Ja meillä on tosiaan konetekniikka, sähkö- ja automaatiotekniikka. Ja nyt sitten tänä vuonna niin logistiikka on myöskin tulossa kolmantena alueena tähän uudistuvan teollisuuden
osaamisryhmään. Ja me ollaan sitten tämä uudistuvan teollisuuden osaamisryhmä nyt tässä ihan hiljattain, niin ollaan sitten brändätty itsemme tämmöiseksi ASM, Arctic Sustainable Material. Tällä nimellä nyt sitten niin kuin markkinoimme itseämme, tunnetaan nyt sitten niin kuin tämä ASM-nimi, jotkut saattaa muistaa vanhastaan tämän ASM-nimeen myöskin. Me oltiin aikaisemmin myöskin Arctic Steel and Mining, mutta nyt sitten tämä uudistuva teollisuuden osaamisryhmän sisällä sitten ollaan nyt otettu uudestaan käyttöön tämä ASM-nimi. Ja tosiaan me ollaan täällä Kemin kampuksella toimitaan. Ja tässä on tiivistettynä meidän tätä osaamista, eli meillä on nuo teollisuudessa käytettävät teräkset, rakennepainelaat, kulutusteräkset, ruostumattomat teräkset, myöskin nikkeliseokset ja titaanit. Ja korrosiomekanismit ja niiden testaus kuuluu myöskin mikrorakenteen karakterisointi ja tulkinta, ja meillä löytyy mikroskooppia, elektronimikroskooppia ja holomikroskooppia ja osaamista. Ja sitten on tämä terästen muovattavuuden karakterisointi on meillä vahvana, ja myöskin lisäävä valmistus ja sitten tuotemateriaali, testaus ja laatustandardien osaaminen ja soveltaminen, ja tietenkin sitten tämä näiden tutkimusten tekeminen ja raportointi. Eli tässä niin kuin tiivistettynä tämä meidän osaaminen. Ja näistä sitten lisätietoa palveluista ja laitteista niin löytyy tuommoisesta www-osoitteesta kuin asmtech.fi. No sitten mennään tähän varsinaiseen aiheeseen, eli For Future-hanke. Ja se hankkeen koko nimi on Edistyneiden muovausteknologioiden mahdollisuudet tulevaisuuden hiilineutraalissa konepajavalmistuksessa. Eli aika pitkä nimi, mutta se on sitten niin kuin For Future. Ja hanke alkoi tosiaan 24 vuoden alussa, eli ensimmäistä 24 ja nyt sitten on 3. vuosi menossa, eli loppuu tässä tämän vuoden lopussa. Eli tämä oli EAKR-hanke, eli Lapin liitosta haettiin rahoitusta ja se budjetti on vähän vajaa 400 000, josta sitten 70% on EU-rahoitusta ja 80% ja sitten oma rahoitusosuus on tuossa tuo 78 000 ja sitten EU-rahoitus 314 000 euroa. Tosiaan meillä on 4 asiantuntijaa työskentelee tässä hankkeessa. Ja kohderyhminä on sitten metallituotteita tekevät yritykset. No, tämä on tavallaan hankekokonaisuus, eli tähän liittyy myöskin tuommoinen Form Invest-hanke, eli edistyneiden muovausteknologioiden, tuossa pitäisi lukea laitteet, siinä on tullut tuo sama nimi kuin tuossa For Future-hankkeessa, mutta niin Form Invest-hankkeessa investoidaan sitten noihin laitteisiin. Eli tausta tälle hankkeelle oli semmoinen, että me tehtiin vähän esiselvitystä ja kartoitettiin Suomen konepajateollisuutta ja tultiin siihen tulokseen, että muovaamalla valmistetaan tuotteita pääasiassa tuolla eteläisessä Suomessa. Meidän osaamisryhmällä on vanhastaan oli osaamista ja laitteita muovauksen tutkimukseen ja testaukseen. Ja siitä me sitten ajateltiin, että me olisi edellytykset sitten saada tätä muovausosaamista ja teknologian soveltamista myös tänne pohjoiseen. Eli me ollaan ollut hankkeissa aikaisemmin mukana.
muovausalan hankkeissa, mutta nyt sitten päätettiin, että haetaan tämmöinen oma hanke sitten, jolla yritettäisiin sitten tätä osaamista saada tänne pohjoiseen. Eli tavoitteet kiteytettynä siinä niin olisi, eli vahvistetaan tätä meidän omaa osaamista näissä muovausteknologioissa ja tutkimusympäristöissä. Ja sitten siirretään sitä muovausosaamista myöskin metallialan yrityksille täällä Lapissa. Ja edelleen päivitetään nämä meidän muovaustutkimuksen keskeiset laitteistot, eli meillä on optinen venymämittaus, vetokoneohjelmisto ja sitten hankitaan simulointiohjelmisto. Eli sillä sitten nostetaan ihan uudelle tasolle tämä meidän osaaminen ja muovausteknologian hyödyntäminen. Ja näistä investoinneista tämä Form-Invest tosiaan edistyneiden muovausteknologian laitteet tulevaisuuden hiilineutraalissa konepäiväohjelmistuksessa, niin siinä on suurimpana investointina tuo optinen venymämittausjärjestelmä, eli Aramis-järjestelmän päivitys ja sitten vetokoneen ohjelmiston päivitys. Nämä on kaikki aikanaan niin lähes 20 vuotta sitten hankittu nämä laitteistot, niin nyt tässä hankkeessa sitten investointihankkeessa päivittää. Sitten meillä on tuommoinen 3D-skannausohjelmisto ja sen päivitys myöskin kuuluu tähän investointiin. Ja sitten tämä muovauksen simulointiohjelmiston hankinta. Eli me kahta simulointiohjelmistoa ollaan nyt sitten tässä hankkeessa testattu, eli on Ansys Forming ja Dynaform. Sitten lisäksi niin työkaluja ja materiaaleja on myöskin jonkun verran sitten budjetoitu tähän investointihankkeeseen. No, tässä on hankkeen toimenpiteet, eli siinä on periaatteessa niin kuin työpaketit. Eli siinä on tämä ensimmäinen on tämmöinen näiden muovausteknologioiden tämmöinen state of the art paketti, eli siinä on kirjallisuustarkastelu ja opintomatka ja tietopaketit. Sitten on tämä toinen on näiden yritysten muovausosaamisen tason selvittäminen, eli siinä on noita työpaja- ja vierailuja, kootan tietoja. Sitten on kolmantena tämä muovauksen mallinnus- ja simulointiosaamisen kehittäminen, eli siinä sitten nämä hankinnat ja sitten näitä käytännön simulointeja. Ja sitten on neljäs paketti, tämmöinen erilaisten materiaalien käytettävyys muovausteknologiassa, eli tehdään ihan käytännön muovaustestejä ja saadaan sitten tietoa niin kuin erilaisista materiaaleista ja niiden ominaisuuksista. Ja tietenkin voi sitten tähän mallinnuksen yhdistää. Ja sitten on vielä hiilijalanjäljen laskentamalli. Niiden käyttö, erityisesti nyt keskitytään muovaukseen sitten. Vertaillaan näitä eri menetelmiä, materiaaleja. Ja toteutuneita toimenpiteitä tässä, niin me on nyt sitten vierailtu näissä yrityksissä, jotka tekee sitä muovausta ja saalistuttu verkostoihin. Eli tuonne Outlevy tuotteet toimialaryhmään ja sitten on tuo FinDDRG-toiminta, niin siellä ollaan oltu. Ja nyt sitten tämä tietopaketti muovauksesta, niin ollaan saatu nyt sitten julkaistua, eli me ollaan tehty sitä nyt tämän hankkeen ajan niin koottu sellaista tietopakettia. Mä tässä seuraavaksi esittelen vähän sitä tietopakettia. Sitten myöskin muita julkaisuja ja raportteja löytyy tuolta hankkeen www-sivulta. Ja sitten mä olen tässä alueen yrityksissä niin tehty vähän kyselyitä ja sitten saatu näitä tutkimus- ja selvitysaiheita. Ja sitten on nämä ohjelmistojen järjestelmien päivitys ja käyttöönotto. Me ollaan nyt sitten näitä tehty, eli ollaan tässä vetokoneohjelmisto ja sitten tämä Aramis-järjestelmän päivitys tehty. Ja simuloinnissa sitten tosiaan nämä ohjelmistot Ansys Forming ja Dynaform on hankittu ja otettu käyttöön. Ja sitten
näitä käytännön muovauskokeita on tehty näistä sitten simuloinnista, ja näistä käytännön muovauskokeista tulee sitten tämän minun esityksen jälkeen, niin niistä sitten kerrotaan enemmän. Ja sitten meillä on Arteki-hanke ollut menossa, jossa on kehitetty hiilijalanjälki laskuri muun muassa, ja sen hankkeen kanssa sitten on tehty yhteistyötä myöskin niin tämän hiilijalanjäljen laskennan suhteen. Tuossa on noita muutamia tutkimus- ja selvitysaiheita, mitä nyt ollaan tarkasteltu. Eli esimerkiksi tuommoinen säiliön valmistettavuus, niin siinä on tarkasteltu sen valmistusmahdollisuutta syvään vetämällä. Siitä on sitten tehty niitä simulointeja myöskin. Sitten nämä kuppikokeet niin on tehty erilaisille teräksille niin meidän omalla tutkimuslaitoksella. Muovauskokeita, ja näitä on myöskin sitten, niiden simulointia on tehty. Sitten on tuommoinen palkin taivutus nyt tässä hiljattain, niin tuommoiseen palkin taivutukseen. Siihen nyt ainakin sitten mietitään, että niin voidaanko siihen kehittää jotain tämän hankkeen puitteissa. Eli siinä olisi niin kuin ajatuksena sitten, että pystytäänkö simuloimalla tai muuten laskemalla sitten ennustamaan esimerkiksi tuon putken takaisinjousto. Minkälaisilla parametreilla sitä pitäisi mankeloida. Sitten meillä on tuommoinen ohjaaniskutaivutus, eli tuommoinen siivenmallinen kappale esimerkiksi, niin siinä on tuommoinen haasteena on tuommoinen muuttuva säde, eli siinä tuo taivutussäde muuttuu, niin me ollaan tehty nyt sitten tuommoisia taivutustestejä. Tuossa näkyy kuvat tuossa alla, niin tuommoisella 355 niin ei ole mitään ongelmaa tuommoisen levyn taivutuksessa. Se taipuu ihan tuon muotin muotoon, eli siinä ei juurikaan ole takaisinjoustoa. Sitten kun mennään tuonne lujempiin teräksiin, siinä on 700 lujaa ja 450 hartoksi, niin näkyy, että tuo takaisinjousto kasvaa aika hurjasti. Me ollaan tässä nyt niin kuin tämmöisen puitteissa tehty sitten töitä, eli pyritään simuloimalla löytämään oikea työkalumuoto, että me saadaan kerralla tehtyä sitten tuommoinen haluttu muoto, eli siinä pyritään laskemaan sitä takaisinjoustoa, ottamaan huomioon sitten simuloimalla. Näistä noissa myöhemmissä esityksissä niin tulee ehkä sitten enemmän. No sitten tähän seuraavaan aiheeseen, eli muovauksen tietopakettiin. Me ollaan tosiaan tätä nyt koottu tässä sitten tämän hankkeen ajan, ja nyt sitten saatiin se itse asiassa eilen julkaistiin tämä tietopaketti, tai se on nyt e-kirjana vielä, ja siitä tulee sitten myöskin painettu versio jossakin vaiheessa, mutta nyt tässä vaiheessa se on nyt löytyy sitten tuolta e-kirjana. Eli sen nimeksi tuli edistyneet muovausteknologiat, eli tämän hankkeen nimen mukaan, niin käyn nyt sitten läpi vähän. En tietenkään, se kirja on yli 130 sivua. Niin ei tietenkään käydä koko kirjaa, käydään lähinnä niin kuin sisältöotsikoittain läpi. Ja tosiaan se pääsee sitten tuolta netin kautta sitä lukemaan. Eli siinä on 7 kohtaa, 7 kappaletta, eli johdanto. Sitten on muovaaminen taivuttamalla, eli käydään pintapuolisesti tuo taivuttaminen läpi. Ja sitten näihin edistyneisiin muovausteknologioihin ja niiden mahdollisuuksiin. Sitten on työkaluja muovattavuuden testausta, ja sitten simuloinnin hyödyntäminen muovatun tuotteen suunnittelussa ja
sitten vielä nuo muovauksessa käytettävät teräkset. Eli siinä johdanto-osassa on ihan käydään läpi niin kuin muovauksen perusteita, eli mitä se muovaus käytännössä on. Eli siinä käydään minkälaisia muodonmuutoksia, onko muovausta esimerkiksi puristuksen alaisena tai puristuksen ja vedon alaisena ja niiden eroja. Eli siinä nuo syvävedon ja venytysmuovauksen ero niin kuin käydään jo siinä johdanto-osassa läpi. Tässä paketissa me ei noihin valssaukseen ja sitten tuohon, eli tuo A ja sitten tuo muovaus leikkaamalla, siihen me ei puututa ollenkaan, vaan me noihin 3 keskimmäiseen. Eli tuo B, C ja D, niitä käsitellään tässä. Ja niistäkin tuo taivuttaminen sitten ihan pintapuolisesti. Eli taivuttamisessa niin siinä särmäys ja taivutus ja mankelointi, niin ne käydään siinä niin pintapuolisesti läpi. Mutta sitten siinä kohdassa 3, niin nämä edistyneet muovausteknologiat, niiden mahdollisuudet, niin siinä käydään sitten noita erilaisia muovausmenetelmiä. Eli siinä nyt on luettelo niistä 10 erilaista. En väitä, että tässä nyt ihan kaikki mahdolliset muovausmenetelmät olisi, mutta että niin tässä nyt on kuitenkin niin kuin keskeiset muovausmenetelmät. Ja sitten 4. kohdassa noita muovauksessa käytettäviä työkaluja, niin siellä vähän työkalujen suunnitteluprosessia, työkalujen valmistetta ja materiaaleja, eli niitä käydään läpi siinä kohdassa. Ja sitten on 5. tämä muovattavuuden testaus, eli siellä käydään nämä keskeiset niin muovattavuustestit läpi. Ja näistä varmaan tuossa sitten jatkoesityksessä niin myöskin jonkun verran kerrotaan enemmän. Sitten tästä simuloinnista 6. kohdassa, niin siellä nämä keskeiset materiaalimallit tai niiden tekijät, mitä siellä on. Eli ne käydään siinä läpi sitten siinä osiossa. Ja sitten viimeisenä on tämä muovauksessa käytettävät teräkset, eli siellä käydään hiiliteräkset, autoteollisuuden muovattavat teräkset, ruostumattomat. Ei toki kaikkia ruostumattomia, mutta sieltä niitä sitten. Ja tuossa on taulukossa oikealla niin standardit, mitkä nyt siinä niin kuin käydään sitten läpi. Eli näissä nyt on standardit, joissa nyt mainitaan muovattavuus, eli ne on sitten niin kuin sillä perusteella sitten nämä teräkset siihen valittu. Toki teräksiä on hirvittävän paljon, että tässä on nyt sitten nämä. Ja sitten siellä käydään tosiaan nuo autoteollisuuden VDA-standardit, VDA 23900 ja 500. Ja ruostumattomista teräksistä sitten käydään muutamia, niitäkin on niin paljon, että ei käy kaikkia, niin niistä sitten muutamat teräkset. Eli tosiaan niin tämä tietopaketti on nyt julkaistu ja se tulee sinne, löytyy googlettamalla ja myöskin sitten meidän hankkeen www-sivulta. Eli tässä oli tämä hankkeen tilannekatsaus ja tietopaketti. Olisiko kysymyksiä tässä vaiheessa? Pitäisikö se löytyä jo? Kyllä se pitää löytyä, ainakin mä sanoin linkki. Se ei varmaan vielä sitten ole sinne Googlen tietoihin löytynyt, mutta kyllä se
Siellä pitäisi olla. Tuleeko se sinne ASM omille sivuille? Se tulee varmaan sinne. Voi laittaa sinne ja sitten meidän hankkeen sivulle, niin laitetaan se linkki. Tuo on siinä mielessä tämmöinen muovaukseen liittyvä suomenkielinen tietopaketti, niin taitaa edelliset olla. Teillä varmaan tuli vastaan tuossa, kun katselitte, mutta no jostain 70-80-luvulta taitaa olla ne yhteenvedot, missä on niin kuin vähän laajemmasti tätä muovausta. Eikö ole? Larkiolan Jari. Joo, Larkiolan. Joo. Niin on aivan okei, eli Jarilta on vielä. Joo, Sitä 2012. Joo. Joo, se Larkiolan Korhosen kirja on 2012. No niin. Sitähän ollaan tuossa myöskin jonkun verran. Siinä on vähän ehkä eri lähestymiskulma kuin meidän. Joo. Se on semmoinen Tämä on tämmöinen käytännönläheinen, ehkä enemmän soveltava. Se on ihan hyvä, jos se Google-indeksointi toimii tässä, että jos laittaa suomen kielellä vaikka metallien muovaus tai terästen muovaus, niin se napsattaisi heti top 3. Silloin sille saa näkyvyyttä huomattavasti paljon nopeammin. No niin, Pesojen julkaisuudessa. kyllä, pitäisi olla. Mutta se, että niin onko se vielä siellä niin kuin ihan... Niin, se on tosiaan eilen julkaistu. Jos ei kysymyksiä enempää ole, niin siirrytään sitten seuraavaan esitykseen. Elikkä Vierelän Raimo ja Juntusen Päivi niin kertoo nyt sitten näistä käytännön muovauskokeista ja muovattavuuden testauksesta. Eli laitetaan tästä nyt sitten esitys päälle ja olkaa hyvä, Raimo ja Päivi. Jatkaa sitä vielä. Jaetaan vielä. Näin. Nyt pitäisi näkyä. Joo, tässä näkyvän. Päivää seuraavaa. Sanot sitten aina, Joo. vai? Alkoihan vaihtaa. Vaihtanko vaihtaa? Vaihan se hiiri siihen. Tämä on tosiaan tämä. Nyt kokeilla. No niin. No niin, eli nyt mennään tähän muovattavuuden testaukseen sitten. Ja näillähän tosiaan yleisesti arvioidaan materiaalin kykyä kestää plastista muodonmuutosta ilman vaurioita ja muitakin materiaalien vertailu keskenään, niin tehdään näitä testejä. Ja tässä esityksessä tullaan käymään läpi nämä muovauksen kannalta oleellisimmat testit ja hankkeessa tehtyjen muovaustestien tuloksia. Sitten Päivi aina esittelee sen testin jälkeen, mitä on tehty. Ja tosiaan käydään vetokoetta, Swiftin kuppikoetta, Eriksenin kuppimenetyskoetta ja raivaamattavuutta ja pulketestiä ja hertestiä. Käymme ne läpi. Ja tuossa näkyykin hieno kuva tästä meidän uudesta Aramiksen 24 megapikselin kamerajärjestelmästä, mikä tässä hankkeessa investoitiin ja päivitettiin. Niin se on otettu käyttöön ja testattu. Ja se on vetokoe, niin tässähän tosiaan yleisesti kaikille on hyvin tuttu, mutta vetään vetosauvaa siihen asti, että saadaan halutut mekaaniset arvot määritettyä. Ja nyt me mietitään tässä niin lähinnä tämän muovauksen kannalta tärkeimpiä, jotka on nämä plastinen venymäsuhde R ja muokkausluitus eksponentti N. Ja tietenkin tuo vetokäyrä on tärkeä myös simulointimateriaalikorttia varten. Ja on tosiaan standardi olemassa. Päästandardi on tuo vetokoe huoneen lämmössä, niin tuo 6892. Sitten tähän liittyy paljon muitakin standardeja, eli on sitten hitsauksesta tai muusta kyse, mutta niin, muovauksen osalta niin tämä on se tärkeä. Sitten nähdään simulointisoftan materiaalikorttia vähän, että minkälaisia tietoja muun muassa sitä vetokokeesta tulee, ja sinne sitten voidaan syöttää noita arvoja. FLC:stä puhutaan sitten vielä myöhemmin lisää.
näyttää. Joo, eli hankkeessa tehtiin tosiaan niin vetokokeita uudelle ruostumattomalle teräkselle ja sitten 3 DC-teräkselle ja sitten yhdelle Corten S355 luokan teräkselle. Ja vetokokeet tehtiin niin 3 suuntaan, 0 ja 4, 5 ja 90 asteen kulmassa valssaussuuntaan näihin leikatusta vetosauvoista. Ja mehän keskityttiin tuohon R-arvon ja N-arvon määrittämiseen näissä, että mekaaniset ominaisuudet tietysti myös selvitettiin, mutta käydään tässä nyt lähemmin näitä R-arvoja. Eli isotrooppisella materiaalilla tuo plastinen venymäsuhde R on niin 1, ja silloin ne ominaisuudet ovat jokaiseen suuntaan samat. Ja muovauksen kannalta taas olisi parasta, että se päästäisiin tuohon 1,4 noin, ja sitten niin syvävedon kannalta toki on parasta, että se on mahdollisimman suuri se keskimääräinen R. Tuo 1,4 on semmoinen, että se mahdollistaa muovauksen niin, että levy venyy, mutta ei tyssäänny paksuussuunnassa. Ja sitten tuo muokkauslujittamiseksponentti N on myös tärkeä, ja se kertoo, kuinka paljon materiaali voi venyä ennen puroutumista. Joo, eli kun tuloksista nyt R-arvoja katselee, niin noilla DC-teräksillähän tuo R on niin lähellä 1,4, ja se on tietenkin odotettua, koska on kyse tuollaisista muovattavista syvävetoteräksistä. Sitten niin joissakin ruostumattomissa päästään kanssa aika lähelle noita lukemia. Ja tuo delta R taas sitten se on, mikä liittyy siihen anisotropiaan, että kuinka se tason suunnassa käyttäytyy se materiaali, että jos on ihan isotrooppista, niin silloin se olisi niin nollan tietävissä. Ja sekin niin vaihtelua on. Ja N-arvot niin kertoo tosiaan kanssa tuossa austenitissa näkyy olevan korkeimmat N-arvot. Näistä sen kummempaa sitten seuraa. Sitten tähän syvävedettävyyden arviointiin käytetään tämmöistä testiä kuin Swiftin kuppikoe, ja sillä määritetään tuo rajavetosuhde eli LTR. Ja se on käytännössä yksinkertaisesti sitä, että mikä on suurin mahdollinen aihio ulkohalkaisia vedettäville syvävetotuotteille. Ja sitä tosiaan testataan tuolla lailla, että se tietyllä sopivalla voimalla pidetään tuolla kammiossa sitä materiaalia kiinni, mutta se kuitenkin liukuu sieltä ilman, että se lähtee ohenemaan. Ja liukuu sitten tuommoiseksi kupiksi. Ja niin kauan kun saadaan ehejääkuppeja, niin se on lopullinen tulos on sitten se, että kuinka iso aihio saadaan veetyksi eheäksi kupiksi. Tuossa näkyy kuvassa muun muassa tuommoinen esitestisarja, missä me haetaan niin sitä aluetta vähän, että mitä me ollaan tutkimaan sitten tarkemmin millin välein siinä vaiheessa, kun päästään sitten tekemään lopullisia testejä. Joo, ja tässä on sitten Swiftin kuppikokeen tuloksia. Ja niin, tuossa tuloksesta nyt sen verran voi havaita, että aika hyviä on tuo 2,4, mitä on saavutettu useimmilla, niin se on jo hyvä tulos. Ja meidän alkuperäisillä testaustyökaluilla pääsee just tuo 2,4, mutta me tässä hankkeessa teetettiin myös 40 millihalkaisia painia ja siihen vetorenkaat. Ja voitiin testata sitten suurempia tuloksia ja niiden avulla sitten parille materiaalille päästiin tuonne 2,6 noin. Ja sitten niin DC-teräksissä tietenkin, kun ne on syvävetoteräksiä, niin kaikissa päästään hyviin tuloksiin tuossa, ja ruostumattomissakin ollaan samoilla linjoilla. Corten poikkeaa tietenkin niistä, koska on kyse erityyppisestä teräksestä. Ja eri paksuinenkin on kyseessä, niin eipä näistä sen kummempaa.
Sitten mennään tähän venytysmuovaustestaukseen, eli tämmöisellä Ericssonin kuppivenytyskokeella tehdään sitä, sillekin on standardi olemassa. Eli nyt pidetään sitten se koelevy kiinni ja sitten lähdetään painamaan tämmöisellä pallomaisella painimella, kunnes se murtuu kappale, kuinka paljon se pystytään venyttämään ennen kuin murtuu, niin siinä kaikessa yksinkertaisuudessaan tämä testi. Joo, ja tässä sitten Ericsonin kupivenytyskokeen tulokset, ja siinähän nyt kaikki on aika tasalaatuista noista EC-teräksistä. Kortteeni tosiaan poikkeaa siksikin noista, koska se on 3 millin teräs verrattuna noihin 4 millin. Muut on kaikki 1 milliselle tehtyjä. Ja no tuossa näkyy tuossa sivukuvassa niin just yksi tuommoinen kuppi, ja siinä on tyypillisesti tuo murtuma niin tuossa vähän tuosta laajalta niin kuin sivussa. Niin se yleensä muodostuu. Ja se pitää olla läpi asti murtunut, että se on hyväksyttävä. Sitten vetää vähän nämä aikaisemmat testit yhteen, eli koska niin todellisessa muovausprosessissa hauhutlevy joutuu aksiaalisen jännitystilaan ja muodonmuutos vaihtelee eri kohdissa, niin siksi sitä pitää arvioida simulointeja varten varsinkin niin tämmöisellä rajamuovattavuuskäyrällä. Ja käyrällä tuo oikea puoli kuvastaa tätä venytysmuovattavuuden puolta ja vasen puoli syvävetopuolta. Ja tuohon käyrään saadaan erilaisia pisteitä sitten erilaisten geometrioiden kautta. Meillä Ampissa käytetään täällä 6 eri geometriaa. Ja tosiaan tuo täyskiekko, niin se on tuo oikeanpuolimaisin tuolla noin, niin se tulee se kaksiaksiaalinen venytys siihen sitten. Ja tosiaan sillekin on standardi olemassa ja samalla lailla muuten testit toimii kuten muukin, että niin painetaan painimella kunnes murtuma tulee ja sitten nämä näytteet pitää tosiaan kuvata vielä tuolla meidän Aramis-järjestelmällä, että saadaan ne venymät sitten mitattua ja laskettua tuota FLC-käyrää varten. Tässä sitten rajamuovattavuustuloksia näille testatuille teräksille. Ja tuossa nyt kuvassa näkyy nuo näytegeometriat, jotka on valtuutettu stokastisella kuviolla Aramista varten. Ja siinä noista käppyröistä, mitä voi havaita, niin siinähän nyt on rosterit tuossa ylhäällä ja niissä austenittiset on tuolla korkeammalla ja niillä on paremmat muovattavuusominaisuudet. DC-teräksissä se on aika lailla kaikissa samaa luokkaa. Kortteeni poikkeaa tuossa syvävetopuolella eli tuolla vasemmassa reunassa, niin se jää hilastolle. Eipä siinä sen kummempaa. Meillä on täällä pulketesti, siinäkin on olemassa standardisen tekemiseen ja siinä määritetään myös tämmöinen biaksaalinen jännitysvenymäkäyrä, että vähän vastaava kuin vetokokeessakin ja jatkamaan sitä vetokoekäyrää paljon pitemmälle ja saadaan korkeampia venymäarvoja. Ja tässä se niin tapahtuu muuten tämä näytteen pullistaminen sitten öljynpaineen avulla, eli sinne ei tule sitten kitkaa ja se ei niin häiritse sitä tulosta se niin paljon kuin normaali F-Nagashima-testissä. Ja tämä myös kuvataan Aramiksella sitten, että saadaan ne pintamallit siitä ja nämä seuraavan. Joo, eli sitten tällä pulketestillä tehtiin 3 geometrian lisätestit, että saatiin tuohon FLC-käyrään vähän lisäpisteitä, koska joillakin materiaaleilla tuosta alemmasta diagrammista voi nähdä, niin sieltä jää puuttumaan noita pisteitä tuolta oikealta puolelta. Että siinä on joillakin näytegeometrialla vähän hankaluuksia saada sitä onnistumaan, sitä murtumaa siinä perinteisessä Nagasiman testissä siihen keskelle, niin sitten pulketestillä tehtiin näitä lisäkokeita, niin saatiin tuonne oikealle puolelle noita lisäpisteitä ja tuon käyrän muoto vähän muuttuu ja päästään tuonne vähän alemmas tavallaan turvallisemmalle puolelle siihen, jos ajattelee että tuloksia. Ja siitä nyt muuta sitten. Siitä siinä.
Sitten on tämä reijanennustesti. Näillä me ei hankkeessa tehty näitä testejä tässä näin, mutta tämä on varsinkin autoteollisuuden käytössä oleville teräksille ja muutenkin autoteollisuudessa tehdään paljon, että muovataan semmoisia kappaleita, missä on reikiä, niin silloin pitää tutkia tai materiaalilla sopia siihen hommaan, että niin se reiän reunojen muovattavuus pitää tietää, että se kestää sen. Siihen on tosiaan olemassa tämmöinen iso standardi ja se on periaatteessa testissä on se, että siihen ensin stanssataan 10 mm esireikä ja sitten lähdetään painamaan tämmöisellä kartion muotoisella painimella, kunnes siihen syntyy materiaalivahvuuden läpi ulottuva murtuma. Ja sitten mitataan se, kuinka paljon se laajeni se reikä, niin siinä on se testin tulos. Ajonta on tässä testissä aika paljon, että vasta seuraava. Ja sitten on tämmöinen vanhempi testi myös olemassa kuin KVI. Ja tässä sitten tulee vähän erilainen muovaustila tuohon reiän reunaan. Ja muuten ne on samat tässä työkalusetissä kuin isossakin, mutta paini vaihdetaan vaan tasapäiseen painimeen. Ja murtumatyyppistä toki poikkeaa isotestistä ja syntyy maksimivoiman jälkeen aika piankin ja niitä syntyy yleensä 1-4 noita murtumia. Ja tässä pystytään myös tätä TIC-kuvasta hyödyntämään, eli meidän Aravix-kuvasta, niin saadaan tarkasteltua tarkemmin noita paikallisia venymiä tuossa reijän ympärillä. Niin siinäpä kaikessa yksinkertaisuudessaan tämä. Onko kysyttä? Kiitos Raimo ja Päivi. Ilmeisesti ei kysymyksiä tule, ei sielläkään verkon puolella. Elikkä siirrytään seuraavaan esitykseen ja Jouni kantanut sitten aukaisee omalta koneelta tuon esityksen ja sitten esittelee näitä simulointeja. No niin, tervehdys vaan kaikille minunkin puolesta. Eli minun nimi on Jouni Kanto ja nyt esittelen tässä hankkeessa tehtyä muovauksen simulointia. Tästä sitten, eli me hankkeessa hankittiin 2 muovauksen simulointiohjelmistoa, Ansys Form ja Dynaform, ja nämä ohjelmistothan on räätälöity ja tarkoitettu pääasiassa muovauksen simulointiin eli syvävetoon, mutta soveltaen on sitten myös mahdollista esimerkiksi särmäysprosessia simuloida tai ohjaaniskutyökaluilla tehtävää muovausta. Toki ominaisuuksia on kylmän muovaukseen ja kuuman muovaukseen ja sitten vähän ohjelmasta riippuen pystytään myös putken taivutusta, Dynaformissa ja hydromuovausta simuloimaan myös. No, minkälaista lisäarvoa tämä simulointi sitten tuo tähän muovauksen tekemiseen, niin tarkoitushan on tietenkin se, että simuloivalla pystyttäisiin tekemään mahdollisimman tarkka virtuaalinen malli sen muovausprosessin lopputuloksesta ennen varsinaisten työkalujen tai koekappaleiden tekemistä. Ja sillä tietenkin pyritään siihen, että saataisiin tuotettua sitten sellaiset työkalut, millä pystytään tekemään halutun mallinen kappale ja saavuttamaan semmoinen tarkkuus ja lopputulos sille kappaleelle, että se sopii vaatimuksiin. Ja simuloinnilla tietenkin pystytään sitten tarkastelemaan, että miten hyvin valittu aihiomateriaali ja suunnitellut työkalut sitten soveltuu sen lopputuotteen valmistukseen. Ja simuloinnin kautta voidaan nähdä esimerkiksi halkeamien syntyminen, kappaleen pintaan, rypyttyminen, kuinka paljon voimaa puristimelta se kappaleen valmistaminen vaatii, kuinka paljon materiaali ohenee, minkälaisia jännityksiä sinne materiaalin sisään syntyy ja kuinka paljon se sitten joustaa takaisin muottien aukaisemisen jälkeen. Ja se on ehkä se tärkein asia tässä simuloinnissa, tuo takaisinjouston selvittäminen. No,
Ansys-Forming-ohjelmistossa sitten on mahdollista tämmöinen takaisinjouston kompensointi, eli ohjelmisto simuloi sen muovausprosessin ja sitten sen muotin aukaisun jälkeen tapahtuvan materiaalin takaisin joustamisen. Ja siinä on mahdollista sitten, että ohjelma itse iteroi nämä määrittämään tarkkuuteen asti työkalupintoja niin kauan, että saavutetaan haluttu tarkkuus takaisinjouston jälkeen. Eli hyvinkin kustannuksia säästävä ominaisuus syvävetotyökalujen valmistuksessa. Ja muottipintojen muutos tietenkin simuloimalla on paljon helpompaa kuin se muottien muokkaaminen ja kokeileminen käytännössä. Ja tietenkin lisäarvo tulee myös siitä, että työkalujen materiaalikustannukset pystytään minimoimaan tätä kautta, ja mitä isommista kappaleista ja monimutkaisemmista geometrioista on kyse, niin tästä tietenkin kasvaa. No, minkälaista lähtötietoa me sitten tarvitaan, että me voidaan simulointia lähteä ohjelmistossa tekemään, niin tärkeimpänä tietenkin tämä materiaalikortti, mistä tuosta aikaisemminkin oli puhetta, eli tarvitaan konkreettista testausdataa siitä käytettävästä materiaalista, vetokonedataa, FLC ja pulketesti niin tärkeimpinä. Ja ohjelmistossahan tietenkin tulee mukana myös valmiita materiaalikortteja, mitä voidaan käyttää esimerkiksi prototyyppitestauksella tai kustannusarvioinnin tekemisessä, mutta nehän ei sitten välttämättä vastaa sitä todellisuutta, eli konkreettiset testit on aina niin tarpeellisia tätä simulointia varten, jos halutaan mahdollisimman tarkka lopputulos. No, sitten vähän näiden kahden ohjelman miten ne poikkeaa toisistaan, eli Ansys-Forming tarvitsee simulointia varten työkalujen 3D-mallit, joista sitten irrotetaan aihioon vastaavat pinnat simulointiin. Ja työkalujen muutokset tapahtuu silloin niin täysin kädissä, eli joudutaan tavallaan, jos tarvitsee muuttaa työkalun geometriaa, niin se joudutaan tekemään kädissä ja tuomaan sitten aina uudelleen simulointiohjelmaan, pois lukien tietenkin tuo takaisinjousto, että Ansys tekee sen sitten ohjelman sisäisesti. Dynaform sitten pikkusen poikkeaa siitä, eli Dynaformissa on mahdollista luoda työkalut suoraan niin valmiin kappaleen mukaan, eli ohjelmisto tunnistaa kappaleen geometrian ja muodon ja luo sitten sille yläpuolisen työkalun vetorenkaan ja alapuolisen työkalun. Ja silloin pystytään parametrisesti säätämään suoraan tuolla simulointiohjelmistossa sitä geometriaa. Mutta semmoista automatiikkaa niin tuohon työkalusuunnitteluun ei periaatteessa näissä ohjelmistoissa vielä ainakaan ole, että kumpikin ohjelmisto vaatii käyttäjältä semmoisen perustason tuntemuksen syväveto- tai muovaustyökalujen suunnittelusta ja valmistuksesta. No, sitten tässä on tämmöinen käytännön kuvaus siitä simuloinnin toteutuksesta, eli tietenkin tarvitaan ensiksi se työkalugeometria, sitten tarvitaan aihion geometria, materiaalipaksuus, valssaussuunta suhteessa työkalujen muotoon ja sitten tietenkin tarkka tieto siitä materiaalista, minkälainen se on, eli materiaalikortti. Sitten ohjelmistossa määritellään työkalujen ja aihioiden mesh-verkon tiheys, ja tämä mesh-verkkohan on niin FEM-laskennassa tyypillisesti käytetty, eli tämä verkko yksinkertaistaa monimutkaisia työkalugeometrioita yksittäiseksi elementeiksi, joita nämä simulointiohjelmistojen matemaattiset ratkaisijat sitten käyttää sen simuloinnin tekemisessä. Ja ohjelmisto tietenkin sitten, nämä on suunniteltu tavallaan muovausprosessia ja syvävetoprosessia varten, niin näissä on automatiikkaa sillä, että ne tunnistaa työkalujen liikeradat ja suhteet toisiinsa. Joissakin tapauksissa tietenkin, jos on hyvin monimutkaisia, niin silloin joudutaan ehkä manuaalisesti korjaamaan, mutta aika paljon automatiikkaa näissä on niin sen itse käytännön niin testausasetelman tekemiseen siellä, tai simulointiasetelman tekemiseen siellä ohjelmistojen sisällä. Sitten tietenkin voidaan säätää liikenopeuksia ja voimaa joko
automaattisesti tai manuaalisesti ja valittuja lisätoimintoja käyttää takaisin jostain kompensointia esimerkiksi. Ja sen jälkeen ohjelmisto sitten ratkaisee tämän määritetyn skenaarion PEM-laskentana ja sitten tulosten tarkastelu on se viimeinen osio. Mä voisin näyttää muutaman esimerkin sitten tuolta simuloinnista. Tässä nyt on ANSYS-formin simulointiohjelmiston näköisellä tässä ja tässä meillä on tämmöinen wokkipannutyyppinen tuote, mitä me ollaan suunniteltu ja lähdössä ehkä jopa valmistaan, eli kolmenlaiset työkalugeometriat me tänne joudutaan tuomaan, eli yläpuolinen muotti, alapuolinen muotti ja sitten pitorengas. Ja nämähän on tämmöisiä niin pintamalleja, eli näissä ei käytännössä ole syvyyttä, tähän on vaan materiaaliin vastaavat muotin osat tuotu pintamalleina. Sitten liikemäärittelyt tietenkin, kun on suoraan kädistä tuotu tämä tavallaan työkalukokoonpano, niin ohjelmisto tunnistaa siitä työkalukokoonpanosta sitten suoraan niiden suhteet toisiinsa ja määrittää liikeraat. Ja täällä on sitten tietenkin aihiotieto, minkä kokoisesta aihiosta lähdetään tekemään, millä paksuudella. Ja kitkaa voidaan sitten säätää tälle simuloinnille, eli riippuen siitä, minkälaista voiteluainetta käytetään, niin voidaan sitten muuttaa konkreettisesti haluttu kitka-arvo. Materiaalikortti tuossa jo vilahtikin, mutta tässä nyt ehkä sitten se, mitä tärkeimpinä arvoina vielä on täällä, eli tarvitaan niin juurikin vetokonedataa ja R-arvot ja N-arvot. FLC-data tietenkin tulee tänne tämä simulointi ei tavallaan käytä niin itse sen laskennan tekemiseen, vaan se on sitten niin tulkinnallinen. Tehdään analyysiä sitä lopputuloksesta, niin FLC-data on siellä erittäin oleellinen asia. Sitten tästä analyysipuolelta, eli tämmöisen kappaleen simuloinnissa menee semmoinen puolisen tuntia, tietenkin riippuu vähän kuinka tehokas tietokone on käytössä, mutta perus vähän tehokkaammalla läppärillä niin puolisen tuntia menee tämmöisen kappaleen tekemisessä. Halkasia on suurin piirtein aihioilla 350 milliä ja loppuhalkasia suurimmasta kohtaa oli muistaakseni 300. Ja vaiheelta työkalut lähtee menemään kiinni, niin nähdäänkö tuosta alkaa pannu muodostuu ja tässä nyt on FLC-kuvanto päällä, eli täällä alhaalla niin kuin edellisessä esityksessä Raimo ja Päivi näytti, niin meillä on nyt se vastaava FLC-kuvaaja on tässä. Ja tämän kuvaajan pohjalta sitten minkälainen muovaustilanne tänne kappaleen pintaan tulee, niin se sitten näyttää meille värinä, että kuinka hyvin se muovaus tuossa kappaleessa pysyy tuolla FLC-käyrän niin alapuolella. Eli ei tapahdu repeämistä tai liiallista rypyttymistä. Ja tässä lopputuloksessa niin voidaan nähdä, että ollaan niin turvallisella puolella ja kappaleen valmistuksen tulisi onnistua ilman halkeamista tai liiallista rypyttymistä. Tietenkin tänne vetorenkaan alle jäävän tänne reunaan jää mahdollisuus rypyttymiselle, mutta sillä ei käytännössä ole merkitystä, kun me voidaan sitten lopputuotteesta rajata irti. Aihe on aina vähän isompi kuin valmis lopputuote. Sitten voimaennusteesta, mikä on varmaan semmoinen hyvinkin oleellinen asia siinä vaiheessa, kun lähdetään puristinta-valitteen tälle kappaleen valmistukselle, niin mä nyt ennustaa meille maksimivoimaksi tämän kappaleen valmistamiseen 117 tonnia, että vähintään 120 tonninen puristin pitää olla, että tämä valmistus onnistuu. Tuossa on ylätyökalun
tarvitsema voima, tämä ylempi käyrä, sitten tämä oranssi tässä keskellä on pitovoima, mikä meillä on pitorenkaassa, ja sitten on alatyökaluun kohdistuva voima tuolla alimmainen käyrä. 80 tonnin pitovoimalla ei tapahdu vielä rypyttymistä kappaleen pinnassa, se on riittävä tämän valmistuksen. Sitten tuosta takaisinjouston kompensoinnista, eli tämän kappaleen simuloinnissa nyt on ollut käytössä takaisinjouston kompensointia. Täällä nyt on määritelty 0,5 milliä mittapoikkeamaksi, kuinka paljon kappale saa tavallaan joustaa takaisin. Se on ollut ehtona tämän simulaation suorittamiseen. Olen antanut sille 3 kertaa mahdollisuuden iteroida tämän ohjelman sitä työkalupintaa takaisinjouston minimoimiseksi. Ja lopputuloksena, kun katsotaan tästä, niin tässä on lähtötilanne, eli 13% tämän kappaleen pinnasta lähtötilanteessa menee niin tuon 0,5 millin mittatoleranssin sisälle, eli muut osat sitten poikkeaa siitä. Ja 3. iteraatio, kun ollaan suoritettu, niin siinä vaiheessa me saadaan 100% tästä kappaleesta sinne 0,5 millin toleranssin sisään, eli ollaan hyväksyttävissä tai tavoitteessa olevissa rajoissa, ja ohjelmisto on sitten muuttanut tuota ylätyökalun geometriaa ja alatyökalun geometriaa sellaiseksi, että se taivuttaa tavallaan kappaletta yli, että päässään tähän haluttuun mittatarkkuuteen takaisinjouston jälkeen. Täältä sitten saadaan tuotua pintamallina nämä takaisinjousto kompensoidut työkalupinnat ulos ja vietyä käriin ja sitten tehtyä konkreettinen työkalun piirustus ja 3D-malli. Sitten toisena esimerkkinä voisin tästä näyttää tämmöisen kupin valmistuksen. Eli tässä nyt on käytössä ihan normaali DC-muovausteräs, DC-04 muistaakseni. Ja tässä on eroavaisuutena tuohon aikaisempaan se, että me voidaan tässä simuloinnissa ottaa myös huomioon niin rajausoperaatiot, ja sitten jos tarvii reikiä esimerkiksi leikata, niin me saadaan tänne tehtyä niin kahden toiminnon asetelma, ensin syväveto ja sitten tämä rajaus ja kappaleen reijitys. Ja simulointi ottaa sitten tietenkin huomioon sen, että kappale joustaa takaisin, niin kuinka paljon nuo reijät esimerkiksi vääristyy, se me päästään näkemään tämän simuloinnin kautta, että ollaanko me siinä suhteessa tavoitteessa. Samoin sitten voidaan tarkastella myös materiaaliohenemaa, kuinka paljon meillä sitä mahdollisesti syntyy. Eli jos oikein paljon tapahtuu venytystä jossain kohtaa kappaletta muovausprosessin aikana, niin materiaalihan ohenee. Täällä me nyt nähdään sitten päälyosa ohenee millisestä 0,6, eli aika voimakasta ohenemista tapahtuu tuolla kappaleen päätyosassa tai päälyosassa. Ja tänne tietenkin pois rajattavalle osalle saattaa pikkusen tulla tätä paksunemaa, eli sillä on mahdollisuus sille, että rypyttymistä syntyy, mutta jälleen kun se jää pois rajattavaan osaan, niin kaikki on turvallisella puolella vielä siltä. Pinnan laatua pystytään myös tarkastelemaan tämmöisen valoheijastuskuvioinnin kautta, eli tavallaan nähdään se, että kuinka paljon vääristymää tuohon kappaleen pintaan mahdollisesti tulee. Tämä ei ehkä ole niin todellisuutta vastaava skenaario katsoa tällä lailla, mutta niin suhteellista rypyttymistä on mahdollista havainnoida tämän avulla simuloinnissa myös. Sitten katsotaan tätä Dynaformin puolelta muutama esimerkki vielä kappaleen simuloinnista. Eli tässä nyt on hyödynnetty sitä suoraan tässä simulointiohjelmassa tehtävää työkalun suunnittelua. Tässä nyt on kyseessä tämmöinen auton takaluukun päälypelti. Tuo valkoinen taso nyt tuossa kuvastaa sitä, että
kun tämä on symmetrinen, niin me simuloidaan tavallaan vain puolet tästä kappaleesta, eli nopeutetaan laskenta-aikaa. Ja yhdellä operaatiolla, yhdellä syväveto-operaatiolla tehdään, ja sitten täällä kappaleen suunnittelupuolella niin ollaan tietenkin suljettu reijät ensin halutun kappaleen tai valmiin kappaleen pinnasta, ja sitten me määritellään sille aihion koko, kuinka paljon se voisi olla. Ja siihen aihion kokoon sitten suhteutettuna me suunnitellaan sille pitorengas. Ja tässä tapauksessa sitten on tehty vähän tämmöinen tietenkin niin kappaletta mukaileva pitorenkaan muoto. Tässä suoraan määrittää täällä. Iteroiminen ja muutokset on helppoja suoraan simulointiohjelman sisältö tehtynä. Sitten työkalupinnoista kun on kyse, niin täällä me sitten päässään tämmöisellä tavallaan muuttuvageometrisella kappaleella, kun ei ole kysymys mistään pyöräyskappaleesta tavallaan, niin voidaan jokainen osio ohjelmisto tunnistaa suoraan niin yhdenmukaiset reunat täältä, kaarimaiset reunat, ja kaikki tavallaan niin toisistaan poikkeavat muodot se täältä tunnistaa, ja me päässään niitä sitten muokkaamaan yksitellen, eli voidaan vaihtaa muottireunan pyöristyksen säteitä ja leveyksiä täällä suoraan simulointiohjelmassa helposti. Ja tuloksista sitten tässä ei ehkä ole semmoiset parhaat mahdolliset lopputulokset, mikä nyt ottaa tätä. Tässä nyt sitten muovausprosessi, syvävetona FLD näkymässä. Ja niin kuin tässä nyt nähdään, niin FLD meille ennustaa, että tänne kappaleen pintaan niin myös tänne ei pois rajattavalle osuudelle tulee rypyttymistä. Eli nythän me voitaisiin sitten suoraan lähteä joko pitovoiman kautta tätä rypyttymistä korjaamaan tai sitten muuttamalla tälle kohdalle tulevaa työkalun sädettä täällä reunassa, tai sitten voitaisiin käyttää eri materiaalia, testata mahdollisesti tässä tai muuta vastaavaa. Jos semmoinen on mahdollista, että tehdään tänne työkalun pintaan tavallaan, puhutaan vetohelmistä suomeksi, niin voidaan generoida tuonne semmoisia materiaalin virtausta rajoittavia piirteitä tähän itse työkaluun, jolloin sitten voitaisiin helpottaa tätä rypyttymisen syntymistä tänne kappaleeseen. Tämä forum on ehkä Andusforming on uudempi tai ei niin pitkään vielä markkinoilla ollut ohjelmisto. Tämä Dynaform on ollut vähän pitempään, että se ehkä näkyy vähän tässä käyttöliittymässä ja lukukausuus jonkin verran. Sitten voitaisiin katsoa vielä toisena tuo putken taivutuksen simulointi, eli se on tämmöinen kolmella eri taivutuksella oleva putkiprofiili, mitä tehdään. Ja tänne käytännössä simuloidaan nyt sitten tuo turnataivutusprosessi. Ja tämäkin vaatii käytännössä vain valmiin kappaleen pintamallin, että tämä simulaatio voidaan tehdä. Ohjelmisto tunnistaa itse suoraan taivutukset ja osaa generoida halutunlaiset työkalut, mitä me voidaan sitten muuttaa itse sitten semmoisiksi, kun meillä sattuu olemaan tai pystytään teettämään. Ja tällä tosiaan näkyy taivutus. Jokainen taivutus erikseen omana kolmena ja sitten näkyy siihen turnataivutusprosessiin vaadittavat työkalupinnat. Jokaiselle taivutukselle omat. Ja täällä meillä sitten on levitetty putki, eli ennen taivutusta oleva suora putki. Saadaan tänne, eli saadaan se levityskuva tavallaan sillä putkesta. Ja sittenhän se ei periaatteessa ole tulosten tarkastelua kummempi, eli kaikki työkalupinnat pystytään sitten eksportoimaan omina
omina pintamalleinaan ulos tältä simulointiohjelmasta, jos tulos on halutunlainen. Ja tässä nyt ehkä eli taulutuksessahan täällä on tukiputken sisällä, mikä sitten estää rypyttämistä, mutta FLD ei sitä suoraan osaa ottaa huomioon. Ehkä niin jännitystilat ja takaisinjousto on tässä se tärkeimmät asiat, mitä me voidaan tältä määrittää, samoin voimantarve. Ja siinäpä se sitten se taivutusprosessi eri työkaluineen on, ja sitten kun mennään sen tuosta takaisin jousta. Elikkä tästä me nyt sitten nähdään, että täällä pientä liikkua tapahtuu halutusta muodosta. Putken toinen pääty heilattaa parikin milliä poikkeaa siitä halutusta muodosta, mitä haluttaisiin. Ja täällä muutama taivutus. Yksi taivutus on semmoinen, mikä poikkeaa aika lailla siitä, mitä halutusakappaleensa pitäisi olla. Ja tässä kun nyt ei suoraan ole sitä takaisinjouston kompensointia tässä Dynaformissa, niin käytännössä ainoa mahdollisuus, mitä me tätä voitaisiin lähteä tekemään, on viedä sitten tämä takaisin joustanut pintamalli kädiin ja siellä sitten mitata ja tehdä korjaukset sitten työkaluihin. Tässä nyt muutamalla esimerkilla ja muovauksen simulointiohjelmistojen mahdollisuuksia tai 2 erilaisen muovauksen simulointiohjelman mahdollisuuksia. Miten näitä voidaan hyödyntää ja miten ne auttaa muovausprosessin suunnittelussa. Kiitoksia. Olisiko kysymyksiä? Voiko esittää pahan kysymyksen? Takaisin jousto, että niin, miten käy sitä materiaalikortista tai mistä se ottaa sen tiedon, että kun materiaalistahan se riippuu paljon, kun se takaisin joustaa, niin miten se pystyy arvioimaan sitä? No, Sitä tavallaan, missä testissä tavallaan ei niin huomioida siihen, että materiaalitiedoissa annetaan. Että Materiaalien myötälujuus on suurin takaisinjoustoon vaikuttava parametri. Mitä suurempi myötälujuus, sitä se on aika lailla niin suoraan vaikuttava. Sehän näkyy hienosti niissä meidän pohjaiskutiokalun testeissä. Joo. Väljempää on, niin sitä enemmän se joustaa takaisin. Joo. Taivutuksessa esimerkiksi särmäyksessä on helppo laskea, että siinä on olemassa kaavan. Siihen vaikuttaa se V-aukko ja painimen säde ja sitten se on se myötälujuus, joka siihen se korreloi aika selkeästi. Kaikessa muovauksessa tapahtuu sitä takaisin. Se voi laskea myöskin kimmoduuli. Kimmomoduuli juuri vaihtelee näitä teräksiä. Mitä useampi terä, sitä enemmän. Ei, se kimmomoduuli. Tärkeällä tasolla sillä kimmomoduulilla laskee, että on se 0,1 jotakin milliä vai 0,1 jotakin plus. No, kimmomoduuli kertoo sen kimmoalueen kulmakertoimena on kimmomoduuli. Ja nyt se taas takaisin joutuu taas tippuu siitä, että kuinka korkeaksi se nousee. Se kulma ei sitten. Korkeammalla se on myötöraja, siellä niin sitä suurempi se on. Niin sitä enemmän se, että se elastinen alue on pitempi. Se on pitempi, mutta kimmomoduulihan ei muutu se kulma. Eli kimmomoduulin avulla sitä ei voi sitä takaisin joustoa oikein laskea. Vai mitä sanoo teräksen valmistaja? Filosofinen kysymys enemmänkin, että kyllä se just silleen, että myötälujuus, niin
se, että kaikki mikä menee sen myötälujuuden yli, niin on plastista ja mikä on sen alapuolella, niin se on sitten elastista. Että kyllä se just näin tulee. Ja varmaan tuossa simuloinnissa sitten, niin siellä simuloidaan myöskin niin kuin kappaleen jännityksiä, niin siitähän se tulee, että ne jännitykset, jotka menee niin kuin yli siitä myötärajasta, niin siellä plastiseksi ja sitten mikä siellä on se vähän niin kuin takaisin jousto-osuus sen alapuolella. Niin. Ennenkin se elastinen alue, joka tietyllä, niin se palautuu. Kyllä, just. Siitähän se johtuu. Ja sittenhän se on tietyllä tavalla, että tuossa kun mennään vähän monimutkaisempaan muovaukseen, niin siellä on sitten kikkoja tietyllä tavalla, joilla pystytään vähän niin kuin estämään sitä takaisin joustoa, vähentämään sillä niin kuin kappaleen designilla sitten, että onko siellä esimerkiksi jonkinlaisia jäykkäreitä pokattu sinne linjaan, että ei olekaan tämmöinen suora särmä, vaan silloin jäykkäri menee vaikka pitkittäiseen niin kuin, tai poikittaisen särmä ylitte, niin sillähän saa aivan erilaisiksi tilanteessa. Sieltä se käytännössä materiaalikortissa, niin kyllä se on niin se lujuustieto. Lujuustieto sitten voi olla, että jos sillä on koko käyrä, niin siinä on periaatteessa sitten se elastinen alue löytyy sieltä. Niin. Semmoinen tuli mieleen, että onko näissä ohjelmissa, tiedettä esimerkiksi Autoformissa, usein asiakkaat on kiinnostuneita hajonnasta, että jos meillä ei ole niin sanottu ideaalimateriaali, että meillä erästä toiseen saattaa olla, että lujuus vaihtelee vaikka 50 kaskalia, niin onko näissä sopissa niin lopputulokseen hajota mahdollista helposti niin kuin tuo esille myöskin. Se voi olla semmoinen, kun mietitään näitä muottitoleransseja ja loppukappaleen vaadittuja toleransseja, että mikä on realistista. Joo, nyt tämän vuoden alussa tähän Ansys Formingiin tuli uusi versiopäivitys ja siinä tuli stokastisen simuloinnin tekeminen. Eli voidaan tehdä stokastinen analyysi, varjoja, vaikka lujuusparametria tai paksuutta. Joo, just näin. Ja sitten sitä kautta katsoa, että kuinka paljon se lopputulos sitten vaihtelee. Joo. Eli Ansyksen ohjelmistokirjastohan on iso. Tavallaan tämä Forming nyt pystyy hyödyntämään sitä jo olemassa olevaa Ansyksen stokastista analysointiominaisuutta. Tavallaan testausasetelman tekeminen on helppoa silloin, kun tämä Forming on tavallaan niin yksinkertaistettu suoraan vaan sitä syvävetoprosessia varten oleva käyttöliittymä. Niin se stokastisen analysoinnin simulointi on helppoa, kun se ottaa suoraan tältä Formingista sitten se asetelma. Eli ei tarvitse olla muuta kuin lisenssi tähän ja sitten siihen. Niin, joo. Sitä en tiedä, onko Autoformissa tämmöistä mahdollisuutta, mutta Dynaformissa ei ainakaan. Joo, se taitaa Autoformissa on just sillä, että sillä pystyy niinku laittamaan vaikka lujuusikkunan ja sitten sitä kautta lähteä katsomaan. Koska se on sitten, että jos suunnitellaan vaikka uutta tuotetta, vaikka nyt täysin uusi wokkipannu, niin sitten jos ajatellaan semmoista vähän nyt pidemmän ajan tuotantoa ja mikä on niin se realistinen tietyllä tavalla toleranssi sille lopputuotteelle myöskin simuloinnissa, niin se, että jos sitä pystyy simuloimaan jonkun verran tämmöisellä materiaalihajonnalla, niin se on sitten niin kuin käytännön kannalta äärimmäisen hyvä ominaisuus sitten siinä. Koska näin niin kuin teräksen toimittajana voi todeta, että se ei ole aina tismalleen sama megapaskalin lukema sille myötä. Eikö? Ja varmaan Mannisen Timo myöskin rosteripuolelta voi vahvistaa tämän. Joo, niin se menee, että joka kerta kun tehdään terästä, niin siitä tulee vähän erilaista, siis hiukan erilaista. Kyllä. Mm. Onko muita kysymyksiä? No niin, jos ei ole, niin omasta puolestani kiitän ja päätämme tämän tallennusosuuden nyt sitten tähän. Eli meillä tosiaan hanke jatkuu tämän vuoden loppuun ja Nyt kommentti. vielä tulee yksi. Erinomaisen hyvä seminaari. Hyvät esitykset. Tällaisia meidän hankkeiden pitäisi olla pääsääntöisiä. Kiitokset kaikille. Minä kiitän tästä. Joo, eli tosiaan hanke jatkuu tämän vuoden loppuun ja siellä meidän
www-sivulla on sitten näitä julkaisuja, mitä me ollaan tehty, ja tosiaan tämä tietopakettikin tulee nyt sinne sitten myöskin linkki sinne www-sivulle, ja Liittyykö sitten myös tämä testausraportti sitten näistä? raportteja siellä on tehty ja tulee lisää näitä raportteja, eli näitä selvityksiä, mitä nyt on sinne, ja tosiaan yhteistiedot löytyy sitten sieltä www-sivulta. Eli jos tulee jotain mieleen sitten näitä esityksiä katseltua, niin voi, ja että voitaisiin tässä hankkeessa niin ottaa. Se löytyy sieltä netistä meidän lapiaamk.fi e-kirja sivustolta. Joo. Siellä se on jo. Se on siellä, mutta laitetaan tosiaan näitä linkkejä sitten myöskin siihen lisää. Ei mitään, niin päätän tallennuksen. Tähän voidaan vielä jatkaa sitten keskustelua tässä vapaasti. Laitan tämän nyt. Kiitoksia. Kiitos. Oletko olutlevylle sitten tehdä joku